verotuksesta ja mulla on täällä verosanoja, erilaisia verosanoja ja Elena kuuntelee. Mati, sinulle kysymys. Mitä tarkoittaa veroilmoitus? Mikä on veroilmoitus? Con yo, joku sain raja. Ya joku tautu ilmoita. Tieni joku tautu maksa. Veroa. Joo, täytyy ilmoittaa verotoimistolle tai veroviranomaiselle. Mä laitan tähän verotoimistolle. Ja kun saa palkkaa, kun saa rahaa töistä, täytyy maksaa veroa. Joo. Mikä voi esimerkiksi olla veroprosentti? Kuinka monta prosenttia esimerkiksi menee veroa? Se on riippuu paljonko joku saa. Kun sinä saa enemmän, maksaa enemmän. Kyllä. Eli se veroprosentti riippuu siitä palkasta, kuinka paljon sä saat palkkaa, niin enemmän maksat. Joo. Entäs mikä on verokortti? Mikä on verokortti? Se on yksi dokumentti, joka verotoimisto lähetä sinulle. Tämä dokumentti esitä sinun prosentti joka kukausi. Se oli vähentunut sinun palka. Kyllä, joo. Joo, eli sä saat postissa paperin dokumentin, joka sitten, siellä joku, varmaan Mirahmad on tulossa tänne, niin mä laitan tuonne viestin. Kertoo sun prosentin, paljonko sun täytyy maksaa veroa. Näin. Hyvä. No, yksi kysymys. Mikä se on, kun pankki myös ota raha, kun sinä on joku sinä on investmentili an sinä saa raha an vero ota jotain sama raha. Onko sulla niinku säästötili vai? Joo, säästötili, income, yeah, from the income you get. Yeah. Joo, okei. Okay. Siinä, ja se on miinusrahaa. Joo, minun vero ota raha, kun siinä on hyvä tulos säästötili. Jaha, nyt jos siellä on niin kun se, mitä on niin kun plusrahaa, niin se on korko. Joo. Okay, joo. Se on korko, mutta siellä voi joskus mennä esimerkiksi palvelumaksu tai sitten siellä voi olla, mutta jos siellä on niin kun vero, niin mä en ole kyllä kuullut säästöverosta. Okei, joo, säästöverosta, joo. Mutta en ole kuullut sellaisesta, että mun mielestä se siellä on korko, se on niinku plusprosentti, tai sitten sä maksat palvelumaksun. Mutta esimerkiksi, jos sä saat rahaa, voi olla vaikka lahja, sinä saat lahjan. Se on lahjavero, sinä joudut maksaa. On erityyppisiä veroja, mutta
minun mielestä ei ole säästövero. Mä voin tarkistaa, en ole koskaan okay. kuullut, okay. että siitä menisi. Mutta esimerkiksi lahjavero. Lahjavero, okei. Okay. Perintövero, jos isä ja äiti kuolevat, niin sitten saa esimerkiksi perintöveroa. Jos tulee perintörahaa sieltä, niin sä maksat, mutta... Okei. Okay. En tiedä, vastasinko sinun kysymykseen. Joo, mä laitan Matti sun mikrofonin vähäksi aikaakin. Haluatko Elena kommentoida? No, ei kommentoita minun kysymys. Joo. No, aikaisemmin minun palvelu maksu osuuspankki oli 4.50. Nyt on syyskuussa 15. Miksi? Ja nyt on 15 euroa, niinkö? Joo, kyllä, kyllä. Joo. Osaatko vastata itse sinun omaan kysymykseen? Miksi? No, minun ei kirja lähetä. Niin, okei. Eli ei tule informaatiota, kyllä, vain menee. Kyllä, okay, kyllä. Joo. Palvelumaksut. Joo, korkea. Joo, palvelumaksut ovat nousseet tosi paljon, kyllä, koska kyllä. Pankit vähentävät ihmisiä. Kyllä, kyllä. Joo. Siellä on vähemmän ihmisiä ja palvelumaksut, koska he haluavat, että kaikki menee online automaattisesti. Ja tosi iso 15 euroa on palvelumaksu. Kyllä. Joo. Minä yllätys. Joo. Sä voit valittaa pankille. Voit valittaa, koska jos he eivät ole selvästi informoineet siitä. Kyllä, joo. Just. Niin. Kiitos. Joo, okei. Okay. No sitten mä huomaan, siellä on myöskin Maha ja Mirahmat paikalla. Terve, Maha. Saatko mikrofonin auki? Joo. Joo, mitä kuuluu? Hyvin kuuluu. Entä sinulle? Kiitos, oikein hyvää. Puhutaan veroista tänään. Joo. Oletko sä saanut joskus veron palautusta? Joo, joka vuosi mä sain veropalautus. Mm-hmm. Ja mitä se tarkoittaa? Veropalautus tarkoittaa, että me annoin joka kuukausi palkasta jotakin. Ja sitten jos se säästää, jos me annoin vähän lisää rahoja, sitten he palautetaan takaisin meille tilille. Aivan oikein. Eli jos sä maksat liikaa, maksat liian Joo. paljon veroa, niin sitten verotoimisto palauttaa. Joo. Joo. Ja sä olet joka vuosi maksanut vähän liikaa. Joo, koska palkka on lasketaan, että täytyy antaa tätä veroa, ja sitten kun vuosi on loppunut, he lasketaan ja sitten he antaa niin. meille takaisin kaikkia asioista ja Joo. palauttaa. Joo, se on ihan mukava asia. Saitko tänä vuonna kesällä? Tänä vuonna mä sain, ja viime vuonna mä sain talvella. Se on todella hyvä, jos sain talvella, koska tulee paljon hyvä kampanja. Niin. Joo. Ja nyt viime vuonna se muuttui sillä tavalla, että Joo. he yrittävät maksaa verot takaisin reaaliaikaisesti, mutta aikaisemmin se oli aina vähän ennen joulua, ja Joo. se oli ihan kiva, koska voi sitten ostaa joululahjoja niille. Joo, ei ole vain joululahjoja. Esimerkiksi tuli paljon Black Friday-alennusta tai jotakin alennusta menee tai ostaa, joka mä tarvitsen, ja mä odotan koko vuosi. Okei, okay, joo. joo.
nyt sun täytyy säästää sitten kesällä ja sitten joo, talvella ostaa. Joo, ja mä tein paljon asiasta kesälläkin. Joo. Mene Norjaan tai ulkomaille. Joo. Hyvä, kiitoksia. Mirahmat, tervetuloa. Terve opettaja, mitä kuuluu? Hyvä, kuuluu. Puhutaanko veroista tänään? Joo, tänään me puhumme veroista. Minä opin opettaja, olin oppinut paljon asioita. Koulussa on myös. Meillä on yksi aine, se nimi on veroainetta. Okei, joo. Ja se on varmaan sinä puhut sinun oman ammatin verotuksesta, niin kyllä. Se on silloin tärkeä juuri sinulle ja se on vähän spesifi, se on vähän erilainen siellä maataloudessa. Kun kyllä, sitten... täällä on kaikki verotus on erilainen, että veroprosentti tai vero, missä asiassa voi antaa vero. Me olin oppinut, että jos meillä on yli 30,000 euroa tullut per vuosi, meidän pitää maksaa 34% vero valtiolle. Jos meidän tullut on vähintään 30 euroa per vuosi, meidän pitää maksaa 30% valtiolle. Mm-hmm. Joo. Joo. Se on 30%, jos on alle 30 000, joo. Se on mielenkiintoinen tieto, kiitos tiedosta. Mirahmat, mikä on mätkö? Mätkö, minä opiskelen ennen, mutta nyt minä junohdin, että mikä se tarkoittaa. No se on vähän eri asia, kun Maha sanoi, että joka vuosi saa veron palautusta, niin, ja se on mukava juttu, positiivinen juttu, mutta jos sä saat mätkyt, jos sä saat mätkyjä, niin se on negatiivinen asia. Mitä sun täytyy tehdä? Jos minä, kun minä lasken minun kirjanpito, jos minä teen virheen minun kirjanpitossa, silloin valtio pitää maksaa minun vero takaisin. Joo, eli sä olet ilmoittanut liian vähän, jos sä maksat liian vähän veroa, niin joo, sitten sun teen, täytyy... Jos mä teen vähän virheen minun kirjanpitossa, sitten verotoimessa pitää maksaa takaisin minun vero. Ei vaan, tämä on ihan... Täytyy maksaa itse. Niin, itse täytyy maksaa, kyllä Elena. Joo. Okei, joo, minä maksan itse. Joo, eli jos sinä itse maksat liian vähän veroa, niin joo, sitten sun täytyy maksaa lisää. Okei, jos minä teen väärin minun laskemassa, minun kirjoituksessa. Joo, sitten, joo. Nyt minä ymmärsin, joo. Joo, sä teet virheen omissa laskelmissa. Voi totta kai firma tehdä myös, mutta mätky on sellainen, mitä normaalisti ihmiset puhuvat, että voi ei, mä sain mätkyt, mun täytyy maksaa takaisin lisää. Mutta jos opettaja, jos verotoimisto tekee virhe, kun he laskevat minun kirjanpito, minä maksan vähän, sitten onko verotoimisto sanoo, sinä maksan vähän, olin tehnyt väärin, sinä pitää maksaa vähän lisää. Joo, eli jos verotoimisto tekee virheen, niin sitten verotoimisto joutuu sen korjaamaan. Eli he vaan katsovat sen sitten, että olet maksanut oikean määrän. Jos maksat liikaa, sitten saat takaisin. Jos maksat liian vähän, niin sitten joudut maksamaan lisää. Mutta se aina täytyy olla balanssissa siellä ja verotoimisto seuraa sitä. Hyvä. Kiitoksia. No sitten Matille. Matti, mitä sä tarvitset verotoimistosta, jos sä vaihdat työpaikkaa? Mitä tarvitsee?
Joo, jos mä vaihdan työpaikkaa, tarvitsen verotoimistosta mikä? Verotoimisto täytyy tietää sinun uusi palkka. Joo, molemmat on oikein. Täytyy tietää, verotoimiston täytyy tietää palkka ja sitten Elena sanoi, että täytyy ilmoittaa. Mutta mikä se dokumentti on? Mikä se paperi on? Verotoimistokortti. No joo, ota se toimistovälistä pois. Verokortti. Verokortti. Joo. Niin, verokortti. Eli aina sä tarvitset sen verokortin. Muuten menee, kuinka monta prosenttia, Mati, menee veroa, jos ei ole verokorttia? Tiedätkö? Paljon. Paljon. 60%. Eli enemmän kuin puolet menee verotoimistolle, niin siksi se verokortti on ihan hyvä olla. Hyvä. Kiitoksia. Ja nyt otetaan pari pientä tehtävää. Täällä on tilanteita, muutama tilanne. Ja vaikka Maha, sä voit aloittaa. Sä olet nyt asiakas verotoimistossa ja sä et ole varma, onko sun veroprosentti oikein. Mitä sä puhut? Okei. Jos mä soitan ja pyydän verkailijaa. Joo, mä voin olla vaikka tässä verotoimisto. Okay. Päivää. Päivä. Mä olen täällä kysymässä, että mä en tiedä, onko mun veroprosentti oikein, koska mä ajattelen, että mä maksan liian paljon. Siksi voisitko tarkistaa mun veroprosenttia? Joo, epäilen, että se ei ole oikein. Joo. Ei ole oikein. Ja voisitko tarkistaa? Onko Joo. sana epäillä sulle tuttu? Joo. Se tarkoittaa, että mä luulen sama kuin. Joo, joo. Kyllä. Ja sä voit ehkä kysyä lyhyesti, toi on ihan ok, olen täällä kysymässä, onko mun veroprosentti oikein, tai sitten sä voit sanoa, mä haluaisin kysyä. Tai mä kysyn, onko mun veroprosentti oikein. Hyvä, kiitoksia Maha. Mirahmadille numero 2. Sä haluaisit uuden verokortin, sulla on joku muutos. Voi olla, että sä olet saanut palkankorotuksen, tai sitten sä olet vaihtanut työpaikkaa. Kyllä, se on pitää taas tarkemmin siinä, kuka olisi mennyt toihin. Joo. Hyvä juttu. Joo. Mä olen nyt verotoimistossa. Mitä sä puhut mulle? Moi. Minä tarvitsen uusi verokortti. Tammikuussa minä haluan mennä toihin. Mikä minä tarvitsen, jos minä haluan uusi verokortti? Tarviko tulin sinun toimiston? Tai minä lähetän minun todistus sinulle, sehän riittää. Mä ehkä kysyisin, että saanko sen netistä? Saanko netistä? Tai täytyy tulin suoraan sinun toimiston? Joo. Joo. Tarviko maksaa verokortille? Joo, mitä se maksaa? No, mä kysyn Mirahmad sinulta nämä kysymykset. Joo. Saatko sä verokortin netistä? Ehkä joo, kyllä. Kyllä sä saat. Semmoinen kuin, jos menee esimerkiksi vero.fi. taikka sitten oma veropalveluun, niin sä saat sen sieltä, mutta mitä sä tarvitset? Joo, mikä todistus minä tarvitsin?
Joo, ja sä tarvitset verkkopankkitunnukset. Joo, silloin sä voit saada, joo. Eli silloin on mahdollista saada. Mutta jos ei ole verkkopankkitunnuksia, niin sitten täytyy mennä itse. Maksaako verokortti? Maksaako? En tiedä. Minä kysyn sinulta. Tietääks joku? Se on ilmaiseksi. Se on ilmainen. Ei no. Maksa. Ja sitten jos sä menet itse internetissä sinne oma veroon, vero.fi-palveluun, niin sä saat heti pdfn sieltä. Sä voit download sieltä pdfn. Mutta täytyy kirjoittaa kaikki rahatiedot sinne. Saanko minä verokortti ennen kuin minulla on työpaikka? Joo, saat. Siellä on. Sä voit mennä vaikka heti tänään kokeilemaan. Okei. Voit katsoa sieltä vero.fi. Siellä on sellainen pohja, mihin sä voit mennä katsomaan. Okei. Hyvä. Kiitos, Mirahmat. Matin vuoro. Mati, sä olet nyt saanut isot mätkyt ja sä et voi maksaa 3000 euroa, et voi maksaa heti. Sä kysyt, että onko mahdollista maksaa osissa erissä. Mitä sä sanot? Anteeksi, minä olen ongelma. Minä sain iso matkut. Minä ei McDonaldista maksa uuden kerran. Onko McDonaldista maksa erikseen? Erissä tai erissä. Osissa. Erissä tai osissa. Joo, kyllä. Hyvä. Mitä sä luulet, onko mahdollista? Joo, se on mahdollista. Kyllä, se on, koska verotoimisto haluaa saada ne rahat, niin he ovat normaalisti aika flexible. Joo, se on parempi kuin mitään. Kyllä. Kyllä, joo. Yleensä he tekevät, he lähettävät sinulle monta laskua ja sitten sinä voit maksaa osissa tai erissä. Ja Mati, tuossa oli toi kerralla, eli okay. En voi maksaa heti kaikkea vaan. Okei, okay. Joo, hyvä, kiitoksia. No sitten Mahalle tulee toi. Sä olet, Maha, saanut veron palautusta, mutta sun tilinumero on väärin. Sä soit okay. Verotoimistoon. Joo, moikka. Minä tauttaa lomake, mutta mä ajattelen, että mun tilinumeroni on väärin. Ja mä haluan, että se voi korjata asian heti, koska nyt tuli veron palautusaika ja siksi mä haluan, että tilinumero mene oikein. Haluan, että tilinumero menee oikein, koska mä haluan saada mun veron palautuksen. Joo, oikein tilistä. Niin. Veron palautukset oikealle tilille. Onko sulla joskus ollut tällainen ongelma, että sun täytyy jotakin korjata verotoimistossa? Ei. Mä itse menen vero.fi ja siellä mä luen netissä mun tilinumeroni. Jos se on väärin, mä itse käsitelen sitä. Se on helposti tehdä. Joo. Just olisin kysynyt sinulta seuraavaksi, että oliko se vaikeaa vai helppoa, mutta joo. Mutta se on todella helppoa. Sama kyllä. Kuin esimerkiksi T-toimistolomake tai kielilomake, se on sama kuin siitä. Joo, ja toi myös, että jos tilinumero
ei ole oikein, niin sä voit internetissä korjata sen. Joo, itse. Ei. Heti. Joo, ei tarvitse soittaa, vaan sen voi korjata aika helposti. Joo, kiitos. Kiitoksia. Mirahmadille seuraava. Sun työt ovat nyt siis muuttuneet ja sulla on yksi työ, päätyö ja sitten sulla on ekstra työ. Sä jaat yöllä esimerkiksi lehtiä tai sä teet jotakin toista työtä lisäksi ja nyt sä haluaisit sellaisen uuden verokortin, jossa huomioidaan tämä päätyö ja sivutyö. Nykyään on vain yksi verokortti ja ne kaikki täytyy laskea yhteen. Mitä sä sanot? Moi, minä tarvitsin yksi verokortti. Minä saisin ensi kuukausi 2 työpaikkaa. Onko minä tarvitsin 2 verokorttia tai yksi verokortti on riittää? Jos minä olin 2 työpaikkaa, paljonko veroprosentti minä pitää maksaa? Joo. Ja sitten virkailija kysyy sinulta paljon kysymyksiä. Hän kysyy, että paljonko sä olet saanut palkkaa ja mitä tarkoittaa sana arvio? Arvio lisävero. Se voi olla joo, mutta arvio esimerkiksi, mikä on sinun arvio palkasta? Kuinka paljon sinä saat? 1500. Vaikka 1500 ja sitten jos meillä on nyt, ajattelemme, että on joulukuu vielä jäljellä, ehkä joulukuu, tammikuu, helmikuu, vaikka 3 kuukautta voisi olla. Mikä on sinun arvio, mitä sinä arvaat, mitä sinä ajattelet, että sinä saat, niin verotoimisto kysyy sinun arvion, paljonko sinä saat vuodelta palkkaa. Miten minä lasketaan opetajan meidän vapaa-aika veroprosentti? Vapaa-ajan veroprosentti? Joo. Mitä sä tarkoitat vapaa-ajalle, sillä? Vapaa-ajalle, että lauantaissa on viikonloppu tai joka joulukuun aika. Joo. Tai loma-aika. Miten voi laskea veroprosentti? Se on kaikki yhdessä. Eli sä ajattelet sen koko loppuvuosi. Eli sun pitää laskea sun kaikki palkat sinne yhteen. Siellä voi olla, että päätyö ja sitten sivutyö. Paljonko tänä vuonna sinä saat? Ja jos ne lomat ja vapaat ovat siinä sisällä. Jos minä teen viikonlopputöitä, se on tupla palkka. Joo. Miksi minä maksan sama vero? Se sun täytyy laskea juuri sen verotoimiston kanssa, eli he kysyvät kaikki tiedot sieltä. Jos sä saat tuplapalkan, niin sä maksat tuplaveron sieltä. Eli se on kaikki rahat, mitä sä saat, lasketaan yhteen ja sitten sen jälkeen lopussa näkee, kuinka paljon sä maksat sitä veroa. Okei. Okay. Se on kaikki yhdessä. Ja nyt nykyään, tänä vuonna, aikaisemmin oli 2 verokorttia, nyt on vain 1 ja siinä kaikki sun tulot lasketaan yhteen ja on vain 1 veroprosentti. Jos mulla on opintoja 2 työpaikkaa, onko se työpaikka maksaa 1500, toinen paikka maksaa 2300 euroa. Miten he laskevat, mikä veroprosentti minä pitää laskea? Ne lasketaan yhteen. Esimerkiksi minulla on tällä hetkellä 4 työpaikkaa. Ja 4 työpaikan palkat maksetaan yhteen ja sitten katsotaan, paljonko on se palkka ja sitten katsotaan, mitä on se 1 ja sama veroprosentti kaikkiin. Okei. Tänä vuonna se on nyt uusi systeemi. Viime vuonna oli vähän erilainen. Mikä on korkea veroprosentti vielä? Se voi olla hyvin erilainen. Esimerkiksi se 60%, jos sä et käytä verokorttia, mutta sitten
Se voi olla 0%, jos olet esimerkiksi opiskelija. Se on jotakin tällä välillä. Joo. Mä luulen, että aika monella ihmisellä on ehkä joku 20% veroprosentti. Monella. Hyvä. Okay. Kiitos, kiitos Mirahmad. Ja vielä yksi tehtävä. Nyt sä voit valita täältä yhden, josta sä vähän kerrot. Valitse A tai valitse B. Tai sitten sä voit kertoa mielipiteen jostakin näistä asioista. Mitä sä ajattelet Suomen verotuksesta? Yksi näistä. Valitse yksi. Matti, mistä sä haluaisit kertoa? Ensimmäinen, mitä ajattelet Suomen verotuksesta? Okei, tämä A, mielipide A. Joo. Joo, okei, se on hyvä aihe. Ole hyvä, kerro vähän. Joo, minä en pitää systeemiä Suomessa, koska minä täytyy olla aktiv. Minä haluaisin olla aktiv. Koska esimerkiksi Meksikossa minä en tautu arvoita veroprosenttia, like tautu calculate mä veroprosenttia. Sulla on varmaan, Matti, vähän hidas netti nyt, sun ääni katosi sieltä. Okei. Okay. Joo, no nyt kuuluu taas paremmin. Okay. Mutta mä tarkistan, koska mä en ole ihan varma, kuulinko mä kaiken. Eli mä en pidä Suomen systeemistä, koska mun pitää olla aktiivinen. Mä haluaisin olla epäaktiivinen. Se olisi varmaan passiivinen, koska laitetaan passiivinen, niin koska esimerkiksi Meksikossa mun ei tarvitse, onko niin itse laskea sitä? Kirjopitaja, or joo, like, mitä on Meksikossa? Mutta it's already deducted from the pay slip. It's already calculated. Joo, joo, eli se on, joo, eli mun ei tarvitse itse laskea, se no, vain annetaan. It is given to you. Joo. Joo, given. Joo, eli Meksikossa voi sanoa, että kirjanpitäjä huolehtii. A counter takes care of you. Yes, kirjanpitäjä huolehtii verotuksesta ehkä. Joo. Joo, okei. Okay. Haluatko lisätä vielä? Onko kaikki? Se on kaikki. Joo. Se on hyvä, kiitos. Eli se on, Meksikossa on helpompi. Ei tarvitse itse ajatella paljon. Joo. Joo, näin en ajatella. Joo, joo, joo. Kiitos Matti. Ja kyllä se on Suomessakin niin, että sä voit olla niin, että sun ei tarvitse laskea sitä, mutta siinä voi olla virheitä. Siksi aika monet haluavat laskea sen, kyllä. No Maha, mistä sä haluaisit puhua? Joo. Yrittäjänä Suomessa, minun kokemus verotuksesta. Kyllä, joo. Joo. Hyvä. Suomessa on hyvä olla yrittäjänä, mutta toisaalta se on todella vaikea
laske verotukea, koska esimerkiksi jos mun palkko on 3000 euroa kuukaudessa, yrittäjänä tarvitsee maksaa liikaa veroa, esimerkiksi 500 euroa tai 1500 euroa, se maksaa. Se tarkoittaa, että sä saat puoli ja sä saat palkaa ja puoli sä maksaa. Ymmärrätkö? Joo, eli hirveän yrittäjänä on hirveän isot verot. Joo. Ja joo. Jos menee puolet palkasta, joo, siihen, niin se on tosi iso. Joo, joo. Ja toisaalta se on hyvä, että olla yrittäjänä, että sä teet itse ja paata itse kaikki työtehtäviä tai työaikoja, ei tarvitse olla heti aina, mutta verotue on todella, todella, mitä sanotaan suomeksi, että todella vaikea käsitelemään. Joo, sä voit sanoa, että verotusta on todella vaikea käsitellä. Joo, käsitellä. Tai sitten huolehtia siitä verotuksesta, tai se on aika kompleksinen yrittäjän joo, verotus. Joo, ja toisaalta mä haluan sanoa, että jos sulla on todella paljon rahoja, esimerkiksi sä saastat paljon rahaa tilille, ja sitten tarvii olla yrittäjänä, se on todella hyvä Suomessa. Mutta jos sä haluat alkaa, sä tarvii miettimään, että joo, nyt sun tarvii olla vähän köyhyä elämässä, koska sitten ei ole sellainen asiasta, mitä sä saat helposti työpaikasta. Mitä sä tarkoitat tällä, mutta jos sä haluat elää köyhemmin tai köyhästi? Ei. Mä haluan sanoa, että esimerkiksi yrittäjänä, ja joo, yrittäjänä, jos he alkaa olla yrittäjänä, tapahtuu, että ensimmäinen tai toinen kuukaudessa, jos heillä ei ole rahaa tilille, sitten heillä elävät elämää todella vaikeaksi tai kohueksi. Joo, kyllä. Vaikeaa ja köyhää. Eli silloin aloittava yrittäjä, kun yrittäjä aloittaa, niin silloin joo, starttivaiheessa, koska sitä rahaa ei heti tule vaan. Joo. Kyllä, Suomessa juuri on todella vaikea olla yrittäjänä. Tarvii maksaa liian paljon veroa tai kelaa tai josta susta, että he tue yrittäjänä. Kyllä, ja vakuutusmaksuja, veroja ja vakuutusmaksuja on paljon. Joo. Hyvä, kiitos. Se oli hieno mielipide. Mirahmat, viimeinen sinulle, minkä sinä haluat? Minä olen viimeinen, minä valitsen viimeinen kysymässä. Okei, no niin. Eli jos sä olisit päättäjä, mitä muutoksia sä tekisit verotukseen? Ja jos minä olisin päättäjä, minä vain tehdä erilainen veroprosentti ihmiselle tai suomalaiselle. Ensimmäinen minä teen, joka ihmisiä maksavat veroa, se on normaali. He vai maksavat veroa, he tarvitsevat heidän elämän ruokaa tai vuokraa tai mikä he tarvitsevat. Toinen, jos minä olisin päättäjä, minä vain avattaa ovi kaikki ihmisille, jotka ovat aktiivinen. Heidän tulot on enemmän kuin taisin ihmisiä,
he pitää maksavat vähän, melkein vähän sama kuin tavallinen ihmisiä maksavat vero. Minä olin toissa, joka hän on miljonääri, hän oli yrittäjä. Hän sanoi, Suomessa veroprosentti on tosi korkea, minä en voi investointi lisää, koska Suomi valtio aina lupsata yrittäjä. Mitäs muuta voi lypsää kuin yrittäjää? Mitä toi lypsää verbi tarkoittaa? Tämä lypsää ihmisiä, että aina pitää maksaa paljon veroa valtiolle. Kyllä, kyllä, joo. Mutta mitä muuta sä voit lypsää? Valtio lypsää yrittäjä. Se on, mä kysyn siksi, koska tämä on varmaan vähän vaikea ymmärtää. Joo. Mitä sä voit tehdä, jos sä haluat maitoa? Jos minä haluan perustaa maitotilla, minä pitää maksaa korkea veroprosentti valtiolle. Kyllä, mutta jos sulla on lehmä ja sä haluat maitoa tästä lehmästä, niin mitä sä teet? Mitä minä teen? Minä teen... Jos sä haluat maitoa lehmästä, niin mikä se sana on? Lupsu. Lypsä. Sä lypsät, niin. Mä lypsän lehmän. Mä lypsän lehmän ja sitten mä saan maitoa. Saan maitoa, joo. Niin. Eli Suomen valtio vähän niin kuin lypsää yrittäjää ja sitten saa sitä rahaa. Se on normaalisti vain lehmää voi lypsää, mutta tässä sinä sanoit ihan oikein. Eli Suomen valtio ottaa rahaa yrittäjältä. Joo. Mirahmat, mä kysyn sinulta vielä, eli sä kerroit, että sä muuttaisit verotusta niin, että ihmiset maksavat vain siitä veroa, mitä he tarvitsevat. Ja mitä aktiiviset ihmiset? Joka he ovat yrittäjä, he tekevät paljon töitä. Joo. He tullut on enemmän kuin tavallinen ihmisiä. He pitää maksavat vähän enemmän veron valtiolle. Ihmisien pitää maksaa vähän enemmän veroa. Joo, mutta valitettavasti Suomellakin sanoo, että joka ihmiselle on paljon tullut, he pitää maksaa enemmän veroprosentti. Joo, ja sitten jos ei ole paljon rahaa, niin sitten pitää maksaa vähemmän. Joo. Eli se on se progressiivinen verotus. Kyllä. Vähän se menee niin, mutta sä haluaisit vähän enemmän. Joo. Kyllä. Joo. Okei, hyvä. Kiitoksia teille keskustelusta tänään. Onko kysymyksiä? Haluatko kysyä? Mä laitan vaikka täällä on vähän verosanoja, niin haluatko kysyä jotakin vielä? Onko Mati, Maha, Mirahmat verotuksesta joku kysymys vielä tänään? Joo. Mä haluan kysyä, että mikä tarkoittaa jännösvero? Jännösvero. Joo. Muistaako Mati tai Mirahmat? Mitä? Ei. Eli jännösvero oli se mätky. Okay. Joo, mätky. Eli sun täytyy maksaa lisää veroa. Sä olet maksanut liian vähän. Okei. Okay. Ja ennakonpidätys tai ELV on sama? Ennakonpidätys on se vero. Okei, okay, vero. Mutta ELV on sama kuin arvonlisävero. Joo, arvonlisävero. Kuka maksaa ALV? Kuka sitä maksaa? Yrittäjä. Kyllä. Eli se on yrittäjän vero. Joo, jos heidän tulot on lisää, he pitää maksavat lisää arvonlisäveroa. Ja mikä on kotitalousvähennys? Kotitalousvähennys. Tietääks joku, mikä se on? Ei. Kyllä. Kerro.
kotitalous vähennys, jos sinä korjata sen kotin silleen verotoimessa maksaa sinne oli vähän takaisin. Paljonko? Se ei ole vähän, se on paljon. Joo. Kuinka monta prosenttia? En tiedä, että onko 24 tai enemmän. Enemmän? 50 prosenttia. Joo, se on 50% työn osuudesta. Materiaalit joo. Ei. Materiaaleista joo. Et saa takaisin, mutta työn osuudesta. Joo. Joo, verotuksessa saat. Esimerkiksi teet remonttia sinun kotona ja sitten korjausmies lähettää sinulle laskun, niin työn osuudesta sinä saat 50% takaisin verotuksessa. Okay. Se on hyvä. Hyvä positiivinen verojuttu. Millainen sako voin saada, jos minä maksanut vähän vero? Siis mitä? Jos minä maksoin vähän vero, mikä sako minä voin saada tulevaisuudessa? Ai jos sä maksat liian vähän veroa? Joo. Ei muuta kuin, että sitten sä maksat enemmän myöhemmin. Ei siitä tule mitään ekstra sakkoa, mutta tietysti sitten, jos sä maksat liian myöhään sun maksut tai laskut, niin sitten voi olla, että sulle tulee siitä. Jos minä teen mustatyön, mikä sako minä voin saada? Voi olla tietysti, jos viranomainen poliisi tai joku saa tietää, että sinä teet pimeää työtä, niin voi olla, että sinulle tulee siitä sakkoja, voi olla, että sinun työnantajalle tulee sakkoja, mutta minun mielestä kaikista isoin probleema on se, että sinulle ei kerry eläkettä, eli sitten kun sinä olet vanha mies, niin sinä et saa rahaa. Niin. Eli se on ehkä se musta työ, niin me puhutaan tavallisesti pimeä työ. Joo. Tosi hyviä kysymyksiä. Ja mikä on verokarhu? Kerhu. Kuka on verokarhu? Tätä sanaa, joka oli... Okay. Tietääkö joku, mikä on verokarhu? Tässä on herra verokarhu. Se on... Täällä näkyy tämä. Se on vähän sellainen, se on vähän huumoria. Mutta se on, puhutaan, että verottaja, veroviranomainen on karhu ja hän tulee aina ottamaan sinulta rahaa ja tuo verokarhu juoksee ison säkin kanssa. Meidän suuntaanpitäjä ei lähtevä. Kiitos paljon teille ja oikein hyvää viikonloppua. Samoin. Nähdään taas. Nähdään. Moi.